Hän on. Kuka hän on? Otetaan siitä selvää. Moi! Mukava päästä tänne mun kanavalle uudestaan. Se on tosi mukava ja hyvä asia, että tämä ajankohtainen aihe koskettaa myös teitä ja se koskettaa myös minua. Se koskettaa tätä sosiaalista mediaa hyvin paljon. Tämän sosiaaliseksi ilmiöksi nousseen kissan Crampy Catin oikea nimi oli Tardan Sausen. Tämän kissan ilme oli niin ilmetyn oloinen ja tällainen uniikki, että hänen veljensä Brian laitto tästä tulevasta Crampy Catista Reddit-sivustolle sitten kuvia. Sen jälkeen, kun tästä Crampy Catista parin päivän jälkeen oli noussut sellainen nettiilmiö, ja omistajansa puhelin soi taukoamattaan, niin tämän kissan omistaja pystyy jättämään pois tarjoulijan työstä ja omistamaan itsensä sitten tälle sosiaaliselle medialle, jonka tämä Krampikat oli sitten itsestään luon. Kissan omistajan veli toimi sitten tämän krampikat sivuston managerina, eli hän sitten postasi sinne internettiin sitten näitä kuvia ja sitten meemejä tästä kissasta. Syyskuussa 2013, kun tästä kissasta oli noussut tämmöinen virallinen nimi eli Crampy Cat, niin tämä ensimmäinen sponsorisopimus, jonka hänen omiansa teki Friskiesin kanssa, niin hän sitten esiintyi tällaisessa Friskies YouTube-kanavan pelikanavalla. Tämä firma mahdollisti sitten Crampy Catille ja hänen omistajalleen. Sellaista kohtelua, mitä moni ei ehkä olisi voinut kuvitella, että tämä kissa saa. Mutta Amerikassa eletään isosti, niin hän sai ykkösluokan lentoja ja hän sai erinomaista kohtelua hotellissa ja sai kaiken tämän Friskis-yrityksen kautta. Mikä tästä tekee uskomatonta tästä Krampikätin olemassaolosta täällä? Krampikät tienasi emännälleen aika sievoisen summan rahaa. Valitettavasti kaikki hauska päättyy aikanaan. Crampy Cat poistui keskuudestamme 14. toukokuuta omistajassa Tabattanin sylissä. Crampy Cat oli oma elämänsä karvinen. Mutta niin kuin kaikki sosiaalisessa mediassa, jotka ovat nousseet sensaatiomaisesti sosiaalisen median kautta julkisuuteen, niin se kuolema ei pääty tähän. Minkä takia lähdin sitten käsittelemään tätä kissaa on sen takia, että se on vaikuttanut aika merkittävä tavalla tähän meidän internetkulttuuriin. Tästä Krampikätiistä nousi tällaisen internetkulttuurin tällainen kasvokuva, vakiohahmo. Mä en tiedä millä tavalla ihmiset kokevat tämän Krampikätiin ilmeen. Kerrohan omat mielipiteet, että mitä sinä näet tässä. Krampikätin ilmeessä, onko se ystävällinen, onko se vihainen vai minkälaisen ilmeen te näette tällä Krampikätillä. Crampicat nousi tällaiseksi netti-ikoniksi samalla tavalla kuin Mona-Lisa ja Cat Nykyaikana ei ole mitenkään mahdotonta, että ihmisen lisäksi jollain muulla olennolla on sosiaalisen median kanava. Tässä suhteessa hahmot, joilla on Instagram tai joku sosiaalisen media kanava käytössä ei ole mitenkään poikkeuksellista nykyaikana. Mutta poikkeuksellisen teki tästä Krampikäsistä se, että sillä oli niin paljon tilaajia. Tällä Krampikätillä oli parhaimpina päivinä, tai varmaan nykyäänkin, ainakin Wikipedian mukaan, 8,3 miljoonaa seuraajaa Facebook-sivustollaan. Ja muilla alustoilla sitten vähän vähemmän, mutta silti se, että minkä takia on merkittävää, että tämä meemi nousi tällaiseksi internetkulttuuriksi, on ehkä sen takia, että tämä internetkulttuuri on niin moninainen, niin tällainen laaja verkosto, mikä tahansa voi nousta viralliseksi ilmiöksi. Tämä internetkulttuuri on siinä mielessä aika, aika sellainen erikoinen asia, sillä se internetkulttuuri, Eräällä tavalla vaikuttaa meidän alitajuntaan et, niin, että me ei tiedosteta sitä ollenkaan. Ehkä tämä vaikutti sellaiseen meidän alitajuntaan, että kun ihmisellä on vaikeita, niin tämä alitajusesta Cat sitten omilla meimeillään vaikutti, me, vaikutti meihin sillä tavalla, että ne sai meidät hymyilemään ja ajattelemaan asioista positiivisesti. Se on sellainen asia, mikä on todella vahva voima, että saa ihmiset hymyilemään, saa tuntemaan olensa mukavaksi, vaikka se ei tunnu siltä. Ehkä se Grampi Cat tiedostamattaan vaikutti meihin sellaisella tavalla, mitä me emme osaa edes käsittääkään. Internetkulttuuriin kuuluu älypuhelimessa olevat appit, argumentointi, tekstaus. Internetkulttuuri on siinä mielessä tosi Tosi monipuolinen, että se internetkulttuuri käsittää niin paljon osa-alueita, että suosituin varmaan tällä hetkellä on e-urheilu, se on eräänlainen tällainen kyberkulttuuri. Tämän kissan suosio nousi mediassa, monet yritykset ovat myös lähteneet tähän mukaan, että ovat tehneet omistajan kanssa yhteistyötä tai sitten ovat tehneet sitten omia tällaisia fanituotteita ja ohistuotteita. On myös sillä tavalla, Erikoista, että se mikä tekee asiasta erikoisen on se, että se ei, ole sa se ei ole tavallisen näköinen. Se on jotenkin erikoinen ja se jää ihmisten mieliin. Ja tällainen kääpiökasvoinen kissa, jolla on geenivirhe, niin se sai rajattomasti huomiota. Vaikka sillä kissalla oli omia rajoituksia, niin se ei kuitenkaan haitannut tämän kissan normaalia elämää. että Se vietti ihan tavallista kissan päivää, kissan elämää. Tämä, että sen johdosta, kun tämä Grampy Cat sai sitten tällaista sosiaalista mediaa internetissä, sosiaalisessa mediassa, niin se loi tällaisen aivan uuden ilmiön, jonka tähdittämänä sitten eläimistä on tullut sitten tällaisia internetin supertähtiä. Mukavaa, että jaksoitte katsoa tämän videon loppuun. Kertokaahan kommenteissa, että mitä olette tästä videosta mieltä, minkälainen suhde teillä on tähän Krampikättiin. Olisi mukavaa kuulla teidän mielipiteitä tästä aiheesta.